Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our Ask project and today's meditation preparations for the reappearance of the Christ. Sydämellisesti tervetuloa tänään tämän iltaiseen Ask-projektiimme ja mietiskelyyn, josta valmistaudumme ja valmistamme tietä Kristuksen jälleen tulemiselle. We have been reading from the book The Reappearance of the Christ. Olemme lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen, chapter 3, word expectancy, ja 3. luvusta maailman odotus. And this is coming from the page 44 ja sivulta 44. It is a spiritual fact that those who have passed from the cave of the tomb into the fullness of the resurrection life can be seen and at the same time evade the vision of the believer. On henkinen tosiasia, että ne, jotka ovat siirtyneet hautaluolasta ylösnousemuselämän täyteyteen, voidaan nähdä samaan aikaan, kun he välttävät uskovien silmät. Seeing and recognition are two very different things. Näkeminen ja käsittäminen ovat kaksi hyvin erilaista asiaa. And one of the great recognition of mankind in the near future is the recognition that always has been with us. Eräs suuri asia, jonka ihmiskunnan on tulevaisuudessa käsitettävä, on se, että hän on aina ollut kanssamme ja jakaa kanssamme sivilisaatiomme tutun hyödyllisyyden. Sharing with us the familiar usefulness and peculiar characteristics of our civilization and its many gifts on man, ja sen erityispiirteet ja sen monet lahjat ihmisille. The early signs of his approach with his disciples can already be discerned by those who note and rightly interpret the signs of the times. Ne, jotka havaitsevat ja tulkitsevat oikein ajan merkit, voivat nähdä hänen ja hänen oppilaittensa lähestymisen varhaiset merkit. Is this clear for us? Can we see it? Onko tämä meille selvää ja huomioimmeko me nuo? There is among these signs the coming together spiritually of those who love their fellow men. Eräs näistä merkeistä on se, että ne, jotka rakastavat kanssaihmisiään, liittyvät henkisesti yhteen. I think that is very obvious and we can see that happening even more and more nowadays. This is in reality the organizing of the outer physical army of the Lord, an army which has no weapons, but those of love, of right speech and right human relations. Tämä on todellisuudessa Herran ulkonaisen fyysisen armeijan organisoimista, armeijan, jolla ei ole muita aseita kuin rakkaus, oikea puhe ja oikeat ihmisten väliset suhteet. This unknown organization has proceeded with phenomenal speed during the aftermath of war, because humanity is sick of hate and controversy. Tämä tuntematon organisaatio on kasvanut ilmiömäisellä nopeudella sodan jälkivaikutuksen aikana, koska ihmiskunta on väsynyt vihaan ja kiistelyyn. I think that we can see in many of us that we are tired of these arguments, fightings, innuendos, and really the hatred speech, false news. Tämän me todella voimme nähdä, että olemme väsyneitä kaikenlaiseen väittelyyn, vihjailuihin, vihapuheisiin, vääriin uutisiin. And this is what keeps us together from all kinds of directions and from all corners of the world. Ja tämä pitää meidät yhdessä kaikkialta maailman kolkista. The General Staff of the Christ is already active in the form of the new group of observers. Kristuksen yleinen henkilöstö on jo aktiivinen maailman palvelijoiden
uuden ryhmän muodossa. This is important thing for us to always think about, that how do I see, do I belong to that group. Ja tämä on yksi tärkeä asia meidän huomioida, näinkö niin, että kuulun tähän ryhmään. And if one can say yes, I can say that I belong to that group, then we always must remember that we have a lot of responsibilities what we have to do during this time. Ja jos voimme sanoa, että kyllä kuulun tuohon ryhmään, niin silloin se tosiasia on edessämme, että meille kuuluu hyvin paljon vastuita. They are as potent of a body of forerunners as has ever preceded a great world figure into the arena of mankind's living. He ovat aivan yhtä voimakas edelläkävijöiden ryhmittymä kuin ne, jotka ovat aina edeltäneet suuren maailmanhahmon astumista ihmiskunnan elämän näyttämölle. Their work and influence is already seen and felt in every land, and nothing can destroy that which they have accomplished. Heidän työnsä ja vaikutuksensa voidaan nähdä ja tuntea kaikissa maissa, eikä mikään voi sitä tuhota, mitä he ovat saavuttaneet. The spiritual and organizing effect of expressed and voiced invocation has been also attempted since 1935. Ilmaistun ja ääneen lausutun invokaation henkistä ja organisoivaa vaikutusta on myös kokeiltu vuodesta 1935 lähtien. And the energy of the invocative cry of humanity has been directed into those channels which reach from earth to the high place where dwells the Christ. Ja ihmiskunnan avunhuudon energia on suunnattu niihin kanaviin, jotka ulottuvat maasta sille korkealle paikalle, jossa Kristus asuu. That place in Buddhism is called Tushita Heaven, the place where Maitreya abodes. Ja tuota paikkaa, missä Herra Maitreya asustaa, sanotaan Tushita taivaaksi. From there it has been transmitted to those still higher spheres where the attention of the Lord of the world, the Ancient of Days, the Father of all, plus the creative energies and living beings who dwell there with him. Sieltä se on siirretty niihin vielä korkeampiin piireihin, joissa maailman Herran vanhaikäisen kaikkien isän sekä niiden luovien energioiden ja elävien olentojen, jotka oleskelevat siellä hänen kanssaan, can be focused on humanity, and those steps can be taken which will embody more rapidly the purposes of God. Ja huomio voidaan kohdistaa ihmiskuntaan, jolloin voidaan ottaa ne askeleet, jotka nopeammin ilmaisivat Jumalan tarkoitukset. So there is the purpose of God behind the reappearance. Tuossakin on Jumalan tahto takana, että Kristus jälleen tulee. And it is the purpose of God for us to begin to understand a lot about the spiritual facts and realities. On myöskin Jumalan tahto, että meidän tulisi oppia paljon henkisiä tosiasioita ja todellisuuksista. So let us now move into our meditation, ja nyt aloitamme mietiskelymme. And we can start by breathing the white light, ja lyhykäisesti voimme hengittää valkoista valoa. Drawing the light from our soul, vetäen valon sielustamme. And thus achieving alignment, the inner poise. Ja täten saavuttaen virittäytymisen ja sisäisen tyyneyden tilan. Visualize now your co-disciples in this group and around you in that light. Näe nyt kaikki kanssaoppilaasi tässä ryhmässä
ja jotka ovat ympärilläsi tässä valossa. Contact also with your triangle members. Virittäydy myös kolmion jäseniisi. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of this group and between your triangle members. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee tämän ryhmän jäsenten kautta ja oman kolmioiden jäsentesi välillä. Now we have achieved a positive and intended personality quietness. Olemme saavuttaneet positiivisen ja tarkoituksenmukaisen persoonallisen hiljaisuuden. Now we will formulate the answers to the questions which Master DK have been putting forth for us. Ja nyt muodostakaamme vastaukset kysymyksiin, jotka mestari DK on meille asettanut. Number 1. As a member of the new group of observers, what is your specific and fixed intention at this moment when you are in dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on sinun tämänhetkinen erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielusi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Number 2 is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention as far as you are permitted to know it. Onko keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin sinun on siitä sallittu tietää? Number 3. Have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And stage 2, vaihe 2. Now having answered these 3 questions in the light of the soul, let us now say the next affirmation with deep thinking, deep thought, what actually we are saying.
Ja vastattuamme näihin 3 kysymykseen sielumme valossa, lausukaamme nyt seuraavan affirmaation syvällä ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and I will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us now visualize the world situation as best as we can and in the terms of our major world interest. Visualisoikaamme maailman tilanne niin hyvin kuin kykenemme, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme. And let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme kaikkialle ihmiskunnan hehkuvan himmeää valoa. And now, see here and there points of brighter light where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen visualisoi hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaavan kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulatuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza from the great invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth.
valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Let us now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivaltakaamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi hänen ilmentymisensä mahdollisia seuraamuksia. And again we will give our support, ja jälleen annamme tukemme, that these following points would be achieved in humanity, that Christ could come. Että nämä seuraavat asiat tapahtuisivat, jotta Kristus voisi tulla. A measure of peace has to be restored. Tietty määrä rauhaa on saatava aikaan. The principle of sharing has to be at least in process of controlling economic affairs. Jakamisen periaate tulee vähintäänkin olla prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And churches and political groups have to have started to clean their house. Ja myös kirkkojen ja poliittisten ryhmien täytyy alkaa siivota toimiaan. And then he can and he will come. Ja silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. The second stanza, toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love streams forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomuksesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi.
we realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Third stanza, kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And let us now practically consider what we could do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, joita voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Let us remember that we are part of a group of working forerunners who have been called at this time to act and to do their part in the plan. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suuresta suunnitelmasta. In the presence of the Christ, in the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin ja Kristuksen läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And we will contemplate 2 minutes. Ja pohdiskelemme nyt 2 minuutin ajan.
Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimeesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Welcome his presence into our midst. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa keskuuteemme tervetulleeksi. And realize, as we were reading, that we are forming the army of the Christ. Ja kuten luimme, muistakaamme, että me muodostamme Kristuksen armeijan, whose weapons are love and right human relations, ja jonka aseena on rakkaus ja oikeat ihmissuhteet. Now, dearest friends, we will sound 3 times Om. Lausukaamme nyt 3 Om. Dedicating our threefold personality to the work of preparation. Omistaen 3 persoonallisuutemme valmistamistyöhön. And thank you, dearest friends. Thank you for your participation and for your presence. Ja kiitämme, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We hope that this changing the time to 5 p.m. GMT has not caused too much confusion. Toivotamme, ettei tämä muutos tähän, tai itse asiassa täällä Suomessa se ei ollutkaan muutosta, vaan jatkamme tuohon talviajan aikaan, taikka ylipäätänsä kello 8 aikaa täällä Suomessa. And tomorrow again 5 p.m. GMT we have the webinar Dissipating Glamour, discussions and also meditations, and it is coming in English. Ja huomenna on sitten tähän samaan aikaan kello 20 ihmiskunnan harhojen hävittämisen keskustelu ja webinaari, ja se tulee englanniksi. And again we want to remind it is the time of Lent,
haluan mun muistuttaa, että on pääsiäisen paaston aikaa. One does not have to necessarily have a fasting in the form of that we don't eat, but it is good anyway to maybe leave out some sweets or whatever. But it is the fasting in many ways, in emotionally and mentally. We are supposed to turn towards the Christ. Ja tämän paaston aikana meillä olisi tarve kääntyä kohti Kristusta, jotenka me voimme paastota monin eri tavoin mentaalisesti ja myöskin emotionaalisesti. But now we wish you beautiful evening from Europe. Toivotamme teille kaikille ihanaa iltaa or morning, whatever is your time zone. Lots of love and namaste from Finland. Paljon rakkautta kaikille ja namaste täältä etelästä.